kysymyksiä, niin voidaan käydä niitä yhdessä läpi. Mulla on täällä padi, josta katon niitä kysymyksiä, niin välillä täältä selailen, kun puhelimella kuvaan, niin täytyi ottaa tuo padi tähän avuksi. Sitten mulla on tässä muutamia tavaroita tai esineitä, niin niitä tässä voin naputella tai tehdä siis triggereitä tässä samalla. Niin mä ajattelin, että tää voisi olla ihan rentouttavaa, että te siellä voitte kans miettiä kumman valitsette ja mä sitten kans vastailen näihin. Täytyy näyttää, kun mun sukulaistyttö teki mulle tämmösen rannekorun ja tässä on tämmönen tosi iso solmu. Ainakin pysyy kiinni. Mutta joo, mennäänpäs näihin kysymyksiin. Täällä on ensimmäisenä puhelu vai tekstiviesti, puhelu vai tekstiviesti, puhelu vai tekstiviesti. No mä ajattelen, että ehkä riippuu vähän, että kenen kanssa pitää olla yhteyksissä. Mutta ylipäätään ehkä sitten kuitenkin tekstari. Joo. No sitten elokuva vai peli-ilta? Elokuva vai peli-ilta? Elokuva vai peli-ilta? No jos miettii, että kavereiden kanssa viettäisi iltaa, niin ehkä voisin valita ton peli-illan. Mutta sitten jos vaikka ihan vaan puolison kanssa viettää iltaa, niin ehkä sit voisi olla toi elokuva. Ehkä kahdestaan ei oo niin kiva pelata kuin porukalla. Sitten kahvi vai tee, kahvi vai tee, kahvi vai tee. No mulle ehdottomasti tee. Mä en siis juo ollenkaan kahvia. En oo koskaan juonutkaan. Joskus lapsena oon maistanut, mutta teetä minulle. Sitten Facebook vai Instagram? Facebook vai Instagram? No tää on aika helppo. Instagram. Sitä tulee aktiivisesti käytettyä, mutta
vai suolainen, makea vai suolainen, makea vai suolainen. No mulle ehdottomasti makea, mä oon semmonen sokerihiiri kyllä. Sitten kaunokirjallisuus vai tietokirjallisuus, kaunokirjallisuus vai tietokirjallisuus. Kyllä se on kaunokirjallisuus. Sitten jälleen klassikokysymys, kesä vai talvi, kesä vai talvi, kesä vai talvi. Kyllä se on kesä. Ja jatketaan klassikokysymyksillä kissat vai koirat, kissat vai koirat, kissat vai koirat. Koirat. Sitten kaupunki vai maaseutu, kaupunki vai maaseutu, kaupunki vai maaseutu. Tykkään molemmista. Molemmissa on puolensa. Jos nyt sais ihan niin kuin semmosen unelmatilanteen, tai että jos miettis, että niin kuin sitä asumista, että minkälainen olisi oma unelma, niin ehkä se olisi kuitenkin vähän semmonen maaseutu, mutta lähellä kaupunkia. Että ei ihan missään keskikaupungilla tai keskustassa, vaan silleen, että olisi kuitenkin luontoa lähettyvillä, mutta sitten toisaalta olisi ne palvelutkin siinä. Eli mitähän mä nyt vastaan? No jompikumpi, jos pitää päättää, niin mä sanon sitten maaseutu. Sitten e-kirja vai pehmeäkantinen kirja, e-kirja vai pehmeäkantinen kirja. Voi kai se kirja olla kovakantinenkin. No kyllä mä ihan noista fyysisistä kirjoista tykkään enemmän kuin e-kirjoista. Sitten hedelmät vai vihannekset, hedelmät vai vihannekset. No hedelmät. Farkut vai verkkarit, farkut vai verkkarit, farkut vai verkkarit. Kyllä mä verkkareita enemmän käytän, niin valitsen ne. Hetkinen. Sitten täällä on Instagram vai TikTok, Instagram vai TikTok, Instagram vai TikTok, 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 TikTok. No, tässäkin jälleen Instagram. Mulla ei oo TikTokia, ei oo ollutkaan ikinä. Niin mennään sitten Installa. No sitten kaunokirjallisuus vai runous, kaunokirjallisuus vai runous, kaunokirjallisuus vai runous. Otetaanpas täältä uusi triggeri. No runoista kyllä tykkään, mutta jos pitää valita niin kaunokirjallisuus.
sen sateen. Se on jotenkin semmonen rentouttava, jos sataa. Ja saa olla sisällä. Ei tarvi olla siis siellä sateessa, mutta sade, joo. Sitten täällä on uiminen vai auringonotto, uiminen vai auringonotto. No nyt tuli kyllä sellaiset, että en kyllä kummastakaan oikein välitä. En oo mikään uimarityyppi, enkä kyllä aurinkoa halua ottaa. Nyt jätän valitsematta kyllä. No sitten seuraava talvi vai kesämuoti, talvi vai kesämuoti, talvi vai kesämuoti. No näissä on kyllä puolensa ja puolensa. Kesällä on kiva, kun voi laittaa kevyempiä vaatteita, käyttää enemmän mekkoja, hameita. Mut sitten toisaalta talvella on kiva, kun voi käyttää kaikkia neuleita ja villapaitoja ja mutta valitaan nyt sitten toi kesämuoti. Sitten Ranska vai Espanja, Ranska vai Espanja, Ranska vai Espanja. Ranskassa mä en oo käynyt, Espanjassa oon. Niin ehkä mä sit valitsen tuon Espanjan. Valokuvaus vai maalaus, valokuvaus vai maalaus, valokuvaus vai maalaus. No tää on kyllä vähän vaikeakin. Mä joskus innostun kyllä maalaamisestakin. Mutta sitten toisaalta kuvien ottaminenkin on kivaa. No ehkä kuitenkin tuo valokuvaus. Tiede vai historia, tiede vai historia, tiede vai historia. Kyllä mua enemmän toi historia ehkä kiinnostaa. Joo. Joo, historia. Ikkuna vai käytävä paikka lentokoneessa, ikkuna vai käytävä paikka lentokoneessa. No mä kyllä oon istunut aika usein ikkunapaikalla. Että ehkä mä sitten valitsen ton ikkunapaikan. Suklaa vai vanilja, suklaa vai vanilja, suklaa vai vanilja. No tää on aika helppo. Suklaa. Sitten sushi vai pizza, sushi vai pizza, sushi vai pizza. Kyllä se on pizza. No nää itse asiassa loppukin nää kysymykset. Täällä on vielä, että kevät vai syksy, kevät vai syksy, kevät vai syksy.
kysyn ja vastaan. Niin voin tehdä kyllä lisääkin, jos tää oli yhtään kiva konsepti. Toivottavasti oot siellä jo nukkumassa tai ainakin rentoutuneessa tilassa. Kiitos jos